Joo. Ota mitä? Mitä? Mitä moottoria? Oho. Mun pitää resettaa mun avatari. Ja te tiedä, mutta mulla on uusi avatari. Ei tänne. Tänne. Sitten täällä jossain pitää olla sellainen tällainen reikä, mistä mennään alas. Tää on se paikka ja mä näytän teille yhden glitchin täällä. Se on sikajano. Eikä menkää täällä.